Ekström. KTP-paidassa kaudella 2006. Tosin silloin joukkue oli vähän eri nimellä. TP:lle vapaa potku. Luka Ekström on ollut kyllä tänään ehkä yksi KTP. Pystyy nyt kääntämään painopisteiden. Ekström pääsee sinne keskelle. Pelaa ykkösellä kohti Ekströmiä. Ekström pääsee Niemestä ohi. Tässä käynti jatkuu. Ja Ekström ja nyt sitten vapaa potku. Ja Ekström lippu ei nouse. Ekström tuli ne laukaus. Nyt nousee sitten. Homma niin sanotusti näpeissä tuossa 1-1 tilanteessa, mutta Tristan Decker tulee sieltä. Löytyy Ekström. Ekström on boksissa, Vargas vastassa, laiturin ohi menee Ekström. Kyllä on tämä peli alkanut ja siinä ei tietysti mitään yllättävää. Hyvällä Atom. Tulehmo päästää siitä pallon ja siinä on ensimmäinen paikka. Forsellin pallo tulee sieltä läpi ja kippailee verkkoon. Oikealla, Forssell vasemmalla, Luka Ekström, Forssell auki vieressä,